tänään vaihdetaan tähän mun syklocrossipyörään niin jarruvaieri. Siinä tulee taas vähän uusia asioita verrattuna vaihdevaijerin vaihtoon. Ja aiemmalla videolla, kun me vaihdettiin tähän vaihdevaijeria, me käytettiin tällaista rungon sisäistä veto-aputyökalusatsia. Mutta tänään mä näytän teille yhden konstin, millä vaijerin voi vetää rungon sisään ilman tällaista työkalua. Morjesta. Mun syklocrossipyörässäni on vielä alkuperäiset jarruvaijerit. Ja niinhän se usein on, että ne kestää, jos ei nyt ihan isältä pojalle, niin pitkän aikaa kuitenkin. Niin se ei tule niin helposti sellaisia toiminnallisia ongelmia kuin vaihdevaijerin kanssa. Ongelmana mulla tässä nyt kuitenkin on se, että tämä takajarru vaatii aika paljon voimaa. Sen itse asiassa kuuleekin, että siellä on aika paljon kitkaa järjestelmässä, kun vertaa tähän etuvaijeriin. Etujarru, joka on ihan tämmöinen herkkä, täysin äänetön, lähes kitkaton systeemi. Toki tässähän on siis pitkä vaijerikin kyseessä, että siinä luonnostaan on isompi kitka, mutta joka tapauksessa tämä nyt on jo vähän liikaa. Mä luulen tietäväni syynkin, mikä tämän aiheuttaa. Nimittäin tässä pyörässähän tämä takajarrun vaijeri on vähän suorastaan tyhmästi vedetty tällainen, että se loppupää nousee loppua kohti, jolloin se uittaa vettä sinne vaijerin kuoren sisään. Ja sitä on, kun se on jäätynyt, niin joutunut sulattelemaan ja kaiken näköisiä aineita sinne lykkään, että se on saatu sitten taas pelaamaan. Ja veikkaan, että tuo vaijerin kuori on ihan rehellisesti sanoen ruosteessa. Kun me katsotaan tätä kaapelin reititystä, niin sehän lähtee tältä jarrukahvalta tankoa pitkin taas, niin kuin vaihdevaierikin tulee tähän kohtaan, missä se sukeltaa tähän viistoputken sisään. Ja siellä viistoputken sisällä vaihtaa puolta ja tulee täältä vastakkaiselta puolelta ennen keskiöä ulos ja haarukkaa pitkin sitten tänne jarrusatulalle. Eli me tarvitaan rungon sisäistä vetoa. No vaijerin mä hommasin ihan oikein piilteemasta asti. Tässä on siis näiden vaijereiden ja vaijerin kuoren päätyholkkien lisäksi niin tämmöinen ohkainen muoviputki mukana. Ja itse asiassa tämä on se syy, miksi mä päädyin piilteemän tuotteeseen. Nimittäin se on juuri se taikakalu, jolla se sisäinen veto tehdään. Sitten muutama sana tästä itse vaijerista. Vaihdevaieri ja jarruvaieri, ne on erilaisia. Eli jarruvaieri on paksumpi ja siinä on erilaiset päät. Vaihdevaijereissa on aina samanlainen pää, jarruvaijereissa ei. Jarruvaijereissa on kahdenlaista päätä, mutta yleensä nämä satsit on tällaisia, että se vaijeri tulee kahdenlaisella päällä ja se pää, jota sä et tarvitse, leikataan sitten vaan pois. Eli tämmöisessä droppitankoisessa pyörässä niin käytetään tämmöistä kärpäsienen näköistä pallomaista päätä sillä vaijerilla, kun taas sitten jos on suoratankoinen pyörä, niin siihen vaijeriin jätetään tämmöinen lieriömäinen päänuppi. Sitten vielä vaijerin kuoresta. Sekin on erilainen ja tämä on erittäin tärkeä pointti, että vaihdevaijerin kuori ei kestä jarruvaijerin voimia. Eli jarruvaijerin kuori on rakenteeltaan erilainen. Tässä on tämmöinen niin kuin kierretty teräspanta, ikään kuin jousi tämän vaijerin ympärillä, jotta se kestää niitä päittäissuuntaisia voimia, mitä siihen vaijeriin kostautuu. Vaihdevaijerin tapauksessa ne voimat ei ole niin isoja ja se vaijerin tarkoitus onkin vaan että välittää, että se vaijeri menee liukkaasti siellä sisällä ja siinä ne tukirakenteet on tällainen piikittäissuuntaisia, vähän niin kuin loivasti kierteellä, vähän niin kuin rihlattu se vaijerin sisus. Eli eri vaijeri, älä käytä risti. Eli niin kuin vaihdevaijerin tapauksessa niin lähdetään liikkeelle purkamalla vanhaa vaijeria pois, mutta tähän meidän työtapaan liittyen niin nyt on erityisen tärkeää, että sydänlanka vielä pysyy paikallaan. Me tarvitaan sitä vielä. Eli nyt vaan katkaistaan tämä vaijerin pää siistiksi ja pujotetaan sitten tuo meidän muoviletku siihen. Eli nyt kun tämä meidän muoviletku kulkee täältä tämän rungon lävitse pisteestä A pisteeseen B, niin me voidaan vetää tämä sydänlanka pois, koska tuota letkua voidaan käyttää sitten sen uuden vaijerilangan ohjurina. No siinä nyt näkee tuossa sydänlangassa jo, että siinä on
sekä ruostetta että jotain muuta töhnää. Onko tämä nyt sitten jotain hapettumaa vai mitä? Sitten tehdään uudet vairinkuoren pätkät näiden vanhojen mallien mukaan. Tähän katkaisuun vähän yllättäen ehkä on parempi tämmöiset tavalliset sivuleikkurit, nimittäin tämä on vähän konstikas katkaistava. Mä teen tästä ensimmäisestä vähän lyhkäisemmän kuin tuo alkuperäinen, koska siinä oli mun mielestä vähän liikaa mutkaa. Tätä päätä tästä vähän vielä yrittää muotoilla tasaisemmaksi. No ja ruuvarin kärjellä aukastaan, että siinä on sitten selkeä reikä. Tämä voi vähän viilallakin vielä pyyhkäistä tasaisemmaksi, jos siihen jää niin kuin pärsää. Tämä ei tosiaan ole niin helppo ja yksinkertainen katkaistava kuin toi vaihdevaijerin kuori tai sitten toi sydänlanka. Sitten nämä sydänlangat, niin näitä nyt on 2. Yksi pitkä ja yksi lyhyt, eli se lyhyt on luonnollisesti etujarrulle. Me jätetään se tällä kertaa rauhaan ja katkaistaan tämä pitkä nyt sitten siten, että me tarvitaan tätä kärpäsienen mallista päätä ja tätä ei, eli se otetaan sitten pois. Sitten vaan pujotetaan tämä meidän vairi täältä kahvasta vanhaa reittiä. Eli tämmöisessä tapauksessa, kun me joudutaan tätä vairia ja pujottelemaan tämmöisiä muoviputkia ja muihin, niin on tärkeää, että se vairin leikuu katkaisujälki on hyvä laatuinen, ettei se jää pärsiin. Eli siihen noi vairikatkaisupihdit on kyllä ihan ehdoton hyvä työkalu. Jollain pyörämerkellähän, niin kuin esimerkiksi supilla, niin on ne sisäiset vedot putkitettu kiinteästi tuonne rungon sisään. Että kun pujotat toisesta reiästä ja vairin sisään, niin se putkahtaa toisesta ulos. Se on kyllä aika huoltoystävällisesti ajateltu. Tehdään tästä pääteholokesta vähän tämmönen viritetty malli, jos se estäisi vähän veden menemistä tonne vairin sisään täältä. Kokeillaan nyt heti vähän tuntumaa. Onhan tää nyt ihan tosi herkkä tää kahva. Jes, hyvä tulee. Pikkasen täytyy tuosta barrel adjusterista kiristää. Ei muuta kuin vaijeri poikki ja päätyholkki paikalleen. Ja kun jarrujen tapauksessa ei ole semmoista jälkikäteen hienosäädön tarvetta niin kuin vaihdevaijerin tapauksessa, niin ei muuta kuin tankoteipit taas kerran takaisin paikallaan ja sitten matka jatkuu. Kiitos kun katsoit tämän videon ja pistä vaikka kysymyksiä tuohon alas videon kommenttikenttään, jos syntyy. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! On kyllä niin hyvä ja herkkä jarru, että taas tuli mieleen, että miksi mä tätä aikaisemmin tehnyt. Näin on käynyt ennenkin. Tuommoiset ominaisuudet joku pikkuhiljaa huononee, niin sitten kun sä korjaat sen, niin se on porrasmainen muutos, niin huomaa, että mind blowing.